Nyt seuraa mitäs muutakaan kuin viesti Miskalta kaikille mummoille. Mä tiedän, että mä valitan paljon mummoista, mutta se on täysin niitten oma syy. Okei, mä tykkään syödä. Eiköhän me kaikki. Ruoka on kirjaimellisesti elämän suola. Mut mummot, rajansa kaikella, ees mun vatsa ei kestä mitä tahansa. Mä en halus lihoa 20 kiloa joka ikinen kerta, kun mä tuun kylään. Oho. Ai että, kun on kiva, kun tulit käymään. No, maistuuko ruoka? Joo, kyllä maistu. Kiitos, mä oon ihan täynnä. Täynnä? Elää paskaa puhu. Tuo oli vasta alkupala. Mikä alkupala? Niin, kato, kun sinä kerrankin tulit käymään, niin kyllähän sun nyt kunnolla syyä pitää, joten... Olepa hyvä! He oikeesti kiitti ruoasta, mä en jaksa enää yhtään. Mikä helveti talititti sinusta on tullut, kun syöt noin vähän, kuule? Sinun ikäisenä minä olisin tappanut, jos olisin saanut noin paljon ruokaa. Ja niin mä tapoinkin. Siis, mä söin jo padallisen safkaa, mun tuntuu, että mun vatsa räjähtää. Nyt loppu se hölypöly ja pyperyä poskeen, penkele. Uskon nyt, että mä oikeesti pystyn. No kyllähän pystyt. Syöpä nyt tai mummolle tulee paha mieli. No, jos mä taitan mukaan nyt ja syön huomenna, onko se ihan fine? Kuule poika kulta, syö nyt se helvetin pizza tai mä rivin sun perseen auki ja tungetun sitä kautta sun sisään. Jesus Christ, rauhoitu. Juuri noin. No, maistuuko? Niin, kato, älä minua ala kyseenalaista. Kyllä mummo tietää, milloin on nälkä ja milloin ei. Mä oon valmis. Voinko mä nyt lähteä? Mulla on vitun huono olo. Justhan sä tulit, kuule helvetti, minä olen koko päivän vääntänyt safkaa juuri sinua varten, joten sinä istut nyt siinä ja syöt. Tää ei ole millään tasolla terveellistä, please, voiko sä vaan antaa mun mennä? Eikä kukaan sulle käytöstapoja opettanut, kuule pöydässä istutaan siihen asti, kunnes jälkkärit on syöty. Mä varta vasten sulle leivoin synttärikakunkin. Come on, mulla ei synttäreit puoleen vuoteen. Vittua, kun sinä valitat, aina on syytä juhlia. Älä tee tätä mulle, mä haluan vaan kotiin. Kuule, tämä on sinun koti nyt! Ja ikuisesti. Apua! Nonni, massut makiaks! Nonni, syöppä nyt! Eli mummot, please, me kyllä tykätään teidän ruuista. Oikeesti. Mut teidän pitää ymmärtää, että se on fyysisesti mahdotonta syödä 20 kiloa safkaa plus jälkkärit yhdellä istumalla. Lopettakaa se ylensyöttö. Jopa mä arvostan edes vähän mun terveyttä. Kiitos. Tämä oli mitäs muutakaan kuin viesti Miskalta kaikille mummoille.